seuraa tärkeä asia huumausaineesta. Henkilökohtaisesti mun mielestä, niin no mä en suorastaan tiedä se oikein kunnolla mikä on hamppu. Miten se eroaa kannabiksesta? Huumeet on kuitenkin äärimmäisen vaarallinen asia, varsinkin jossakin lapsiperheissä tai jossakin koulun läheisyydessä tällä. Et vaan niin hyvin kaikki huumaavat aineet on mulle valtava punainen vaate. Mutta sitten toisaalta samaan aikaan niin yksilönvapaus on tosi tärkeä. Mä itse kannatan sellaista, mikä oli joku 1800-luvullakin osittain, että sulla on jossakin kaupungin laitamilla, sulla on mahdollista, jos haluat jokin kannabiskahvilla tai vastaava, se on jossakin kaupungin laitamilla, ja niin että sitä ei sit sotketa mihinkään muuhun, että se on sit siellä käytetään. Et vähän niinku Hollannin malli, mutta vaan paljon jyrkempänä, kun Hollannissa on sitä ne kannabiskahvilat vähän joka paikassa, mä en tykkää siitä. Mutta ne voi jossakin kaupungin laitamilla, missä ei pääse niinku häiritsemään niinku turvallisia perhe... Ei ole selkeätä rajaa niin näillä huumeilla, että se menee helposti niin kovempaa juttua. Ja oletetaan nyt vaikka, että tulee sellainen laki, että kannabis, kaikkein perusoikeus on käyttää kannabista. Ja sit sä vaikka sä vedät kannabista vaikka työpaikalla tai jossakin vastaavassa, niin se olisi vähän sama juttu, että sulla on nyt oikeus vetää kannabista. Vähän niin kuin nykyään, jos sä oot joku alkoholisti, niin sä saat työnantaja joutuu maksaa sulle koko hoidot ja kaikki, vaikka sä sekoilet. Mä en huolestunut aina siitä, että jos sallitaan jotain tällaisia huomaavia aineita, niin se homma lähtee käsistä. Et sen takia mä haluan aina rajata se jonkin tiettylle alueelle, missä ihmiset voi siellä käyttää. Tai joku bordellit, niin kuin mä sanoin. Meidän oli keskustelu bordelleista, että ne bordellitkin pitää rajata jonnekin tietylle alueelle, ettei tule sitten sitä häiritä missään muualla. Et ajatella, jos joku oikeus prostituutio, niin mitä siitäkin tulee? Mun mielestä paikallishallinto saa olla hyvinkin tiukka siitä, mitä siellä tapahtuu siellä jossakin kaupungin osassa esimerkiksi. Se voi täysin kieltää. Jos joku kaupungin osa täysin kieltää joku prostituutio, mulla on se täysin ok. Mutta se, että se kielletään jostain koko valtakunnassa sillä jossakin kirjattu jossakin kaupungin laitamilla jossakin metsässä, niin se on yksilönvapauden loukkaus. No niin. Vittu. Vieläkin pakko sanoa tuon laillistamiseen, että se on vaarallinen käsite, laillistaminen, koska se tarkoittaa sitä valtakunnallista lainsäädäntöä, ja se on loukkaa silloin kunnallista itsehallintoa ja myöskin paikallista itsehallintoa. Ja sen takia mä just korostan aina, että se lähtee paikallisesta nämä asiat eteenpäin. Se, että se on laillistaminen kaikkialla, niin se hyvin helposti johtaa sitten taas siihen, että paikallinen joku alue niin ei saa sitten enää päättää siitä.